Hyvä opetusvideo tästä tullaan, kato kukaan. Ja tien sitten semmoisen tämmöisen kukkamaljakon. Ja soppaan kahta, että onnistuuko se. Mutta minä luulen, että kyllähän siinä voimia pysyy. Arvelin aloittaa sen ihan täältä päästä. Ja panen ensimmäisenä tämän ohuen langan tänne väliin. Että minä saan sen napakan otteen tästä. Ja ruppeen tästä kierrättämään. Tien vähän tähän juureen tämmöstä viereen, jotta se on hyvä tämä kanta iskeä sitten kiveen tehty reikä, jotta kivestä tulee tähän se kanta. Kiveen tehty reikä. Ja nyt minä tästä seuraavana rupean vähän hajottelemaan näitä, että minä pääsen sitä maaljakkoa tekemään sitten tai tuommoista. Hajotan nämä tästä. Nyt on ollut todella antossaa tämä meidän rautalangan punonta. Me on todella paljon opittu. Jotta ei huono homma ollut tämä opiston piirinen. Mitäs kaikkea olette tehneet? Naulakoita kaksittain on tässä erilaista kippoa tehty ja peräti tehtiin tämmönen sudenkorjutokki. Ja sydämiä joulukuusen. Emme ole varma. Minä pidän kato sormeja siellä keskellä. Niin minä saan sen napakasti tähän aloitettua. Työ teki jo se neuvo, niin se vanha sanalla. Siitä se lähti maljakko sekaan. Niin meidän kerkki kyllä tuota tehdä silleen, että minulla ei ollut mitään, että kumpoitte tuota. Mistä? Tuota. Nyt ei ensi yönä joutanut nukkumaan. Nyt ollaan siellä yläpuolella. Nyt tätä on yritetty virutella tätä, jotta se vähän tulee vähän sitä suppilloa yläreunaan. Ja tiukalle yritetään punnoa siitä huolimatta ja kurkistetaan välillä tännekin sisään, että menneekö se suoraan. Ei vähän tässä mun hikipiässä vaan eteelle. Tästä on hyötyä tässä tehdessä näistä kaarevista osista. Sitten pitää vaan välillä oikkoa, jotta ei liian äkkiä leveytetä. Niin. Muuta sitten tulee liian äkkiä. Vaikka sitä ei tiedä miten komia siitä tulee, kun se tekee vaikka leveätä äkkiä. Mutta siinä meillä ei ole kokemuksia. Tämä. Hieno. Hieno, tötterö. Runsauden sarvi. Niin, tötterö.